Tervetuloa seuraamaan, mikä voi lääkäri Ari miettinyt. Joka päivä työssä törmään käsitykseen, että se tuo mieshormonin vajaus näkyy siinä, että olopään toiminnot eivät toimi. Mies sanoi, että kyllä ne on ihan kunnossa, ei ole mitään vikkaa siellä, että ei sitä tarvitse katsoa. Mutta itse asiassa asia on niin, että mieshormonin vajauksessa pimenee valo ensi yläpäästä. Tulee väsymystä ja aloitekyvyttömyyttä. Se alapää toimii kyllä entisellä muistilla vielä pitkään normaalisti. Tämä ilmiö on jostakin syystä lisääntynyt, eli miehillä länsimaissa yleensäkin testosteronien taso on laskenut, mieshormonin taso keskimäärin on laskenut. Siitä johtuen myös, koska labra-arvot tulee osittain sieltä keskimääräisestä arvoista, niin meidän viitearvot on jouduttu laskemaan alaspäin. No nykyisin tuollainen vajauksen raja on 10. Mutta täytyy muistaa, että silloin puhutaan jo niin matalista tasoista, että esimerkiksi nuorella naisella ovulaatioaikaa voi olla enemmän. Niin, ja naisten sarjaan pääsee osallistumaan, jos testosteroni on alle 10. Tai niin, ilmeisesti se on tulossa kaikkeen urheiluun tuon tyyppinen sukupuolen jako. Mutta eli silloin liikutaan hyvin matalissa lukemissa, jos testosteroni pitoisuus on luokkaa alle 10. Ja kannattaa katsoa tuota kokonaispitoisuutta. Siellä mitataan myös vapaata testosteronia sen määrää. Niillä jotakin merkitystä niin kuin seurannan kannalta on. Mutta itse asiassa katso tuota kokonaisarvoa. Se ratkaisee loppupeleissä asian. Niissä muissa on vähän yksilöistäkin vaihtelua ja se ei ole ollenkaan niin selkeä. Tämä testosteronin vajauksen lisääntyminen todennäköisesti liittyy osittain siihen, että meidän ympäristö on käynyt kemiallisesti hyvin estrogeeniseksi. Monilla esimerkiksi muovin pehmikeaineilla ne on hyvin estrogeenisiä tai ainakin osa niistä. Ja sitten tavallaan kun ne on estrogeenisiä, eli naishormonin kaltaisia, ne vähentävät mieshormonivaikutusta. Ja toisaalta sitten tämä muuntuminen miehessä itsellään aromataasientsyymin seurauksena tämä testosteroni pääsee muuntumaan osittain estrogeeniksi. Ja siitä kasvaa vain sitten miesrinnat ja näin edelleen. Ei hyvä juttu ollenkaan. Ja itse asiassa kun metabolisen terveyden kannalta mieshormonin pitäisi säilyä mieshormonina, itse asiassa jos metabolinen terveys heikkenee, niin yhä enemmän tuota mieshormonia muuntuu estrogeeniksi. Eli se on tietyllä tavalla noidan kehää. Tästä olen puhunut aikaisemminkin, että sinkistä lisäravinteena tässä apua, se on luontainen tuo aromataasi entsyymiestäjä. Eli sitä kannattaa käyttää, olipa hormonikorvaushoitoa tai ei. No sitten mahdollisesti nämä luontaistuotteet, tai lähinnä yksi niistä, Ribulus terrestrialis kasvista saatava aine, kyllä niillä on todettu jonkun verran hyötyä. Luokkaa 30% voi saada testosteronin pitoisuutta ylöspäin. Että jos on pikkusen matala, niin kyllä niitä voi käyttää. Mutta ei ehkä lopullinen apu asia. Käytännössä me ollaan aika usein tilanteessa, missä minäkin, että minulla tarvitaan hormonikorvaushoitoa tuossa keski-iän tietämillä. Ja tämä on sitten minun omaa näkemystä ja henkilökohtaista kokemusta. Ei mitenkään pahoittaa, mitä seuraavana puhuu. Minulla on käytössä tämä keelipurkki, niin kuin aika monille muillakin, ja nimenomaan purkista. Nimittäin, jos me laitetaan sellaisena pitkävaikutteisena piikkinä tuo, niin säilyy koko ajan pitoisuus tasaisena samana. Ja luontaisesti miehen testosteronin pitoisuus pitäisi nousta aamulla ylös ja iltaa kohti laskea. Ja sillä saadaan tällä geenivalmistella tämä oikein.
Tähän laitetaan, esimerkiksi minä laitan käteen luokkaa 4-8 pumppausta ja levitellä. Tässä näette samalla tämä haaste. Ensinnäkin jos vaikka perheessä on lapsia, niin kyllähän tämä kaiken maailman peittojen kautta kulkeutuu sitten. Esimerkiksi vaikka lapsia, se ei ole kovin hyvä. Sitten toinen, että minulle kävi kanssa, että sitten kun tätä oli jonkun aikaa käytetty jollakin annoksella, sitten lääkäri käski käydä kontrollissa. No, se olikin yllättäen se pitoisuus ihan älyttömän korkea, luokkaa satoja tai tuhat tai eväälytä. Ja hormonissa mitataan pikomooleja, hyvin pieniä pitoisuuksia. Ja kun tuota hormonia päätyy tähän kyynärpää iholle, niin voitte kuvitella, kun se neula tuosta läpi laitetaan, siihen näytteeseen tulee ihan höpöarvoja, koska sitä iholta päätyy siihen näytteeseen. Eli tätä on haastava verestä kontrolloida sitten pitoisuutena. Kyllä tämä hoitojakin voisi liittyä varsinkin niillä miehillä, joilla hemoglobiini on korkea. Tämä hemoglobiini voi nousta kyllä testosteronilla lisää, varsinkin isolla annoksella. Ja iso annokseen myös ehkä hyvin iso annokseen verisuoniriskiä lisää. Mutta näin pääsääntönä, esimerkiksi kun katsotaan kokonaiskuolleisuutta, niin itse asiassa se on niillä korkeampi, joilla on matala testosteroni. Eli normaali, hyvä testosteronipitoisuus on miehelle se kaikkein terveellisin. Ja siitä on onneksi luovuttukin, mitä silloin kun minä opiskelin, pelättiin, että mieshormoni aiheuttaa sitten eturaussyöpää ja verisuonisairauksia ynnä muuta kaikkea, että noin vaan ei aiheuta. Tilanne onkin itse asiassa päinvastoin. Matala testosteroni on erittäin huono juttu. Totta kai se vaikuttaa myös tähän meidän metaboliseen terveyteen. Silloin kun meillä testosteroni on matala, niin tulee insuliiniresistenssiä, keskivartalo kasvaa ja lihakset häviää. Eli tämä insuliiniresistenssihapitus minun videosta sopii kyllä yhtä hyvin tähän mieshormoni. Eli testosteronin vajausvideo, hapitus tulee tämän näköiseksi. No toki on niitäkin luokkaa 50-vuotiaita miehiä lihaksikkaita, semmoisia fitnessvartaloisia, joilla ei ole hormonikorvaushoitoa vielä nykyisinkin olemassa. Mutta pääsääntöisesti, mitä noissa fitnesskalaavilla näette näitä keski-iän ylittäneitä lihaksikkaita ihmisiä, niin kyllä heillä useimmilla on hormonikorvaushoito. Tuossa otin piikinpeniästä, leikkasin tuo aromataasientsymin kuva, joka on tavallaan miehen vihollinen. Se muuntaa tätä testosteronia estradioliksi, joka on se huono estrogeenimuoto. Mutta se on tietyllä tavalla hyvin oleellinen. Tämä on olemassa sellaisia lääkkeitä, joilla tämä aromataasi pystytään blokkaamaan hyvin tehokkaasti antinaishormoneista. Ja monet miehet haluaa niitä korvaushoidon kylkeä. Ja osa edelläkävijöistä niitä mainosti kovasti. Niihin ongelma on myös havaittu ja tulin omakohtaisesti kokeilleeksi. Ai että se olo oli lopulta ärtynyt ja kiukkunut ja masentunutkin. Eli myös miehen elimistö tarvitsee tietyssä määrin estrogeenia. Meidän psyyke tarvitsee sitä. Muuten siitä tuli mieleen, että mä otin Superhuma-radion sivulta Dr. Son Risler, joka teki elämäntyönsä tässä mieshormonikorvaushoidon tekemisissä tunnetuksi. Häneltä tuli myös tunnetuksi tämä antiestrogeeni, joka on suhtautunut siis liian tehokkaaksi. Ja hänelläkin tuli muuten psyykeohjelmia itselleen. Hän oli 2019 ja Superhuman radion mukaan tapahtui omaan käden kautta. Että ehkä se ei lopulta hänelle hyväksi ollut.
Myöskö. Tai toisaalta hän kyllä tämä luen tunsi ja tiesi varmasti siihen liittyvät ongelmat, että ehkä hänellä oli tullut elämässä ihan muita ongelmia. Teki joka tapauksessa tärkeä elämäntyöasia asian parissa, enkä missään nimessä moiti. No, sitten puhun semmoisesta asiasta, jota ei kyllä tulla, tai tulee kyllä hoitavalta lääkäriä kuulemaan, eikä virallinen lääketiede puhu. Nimittäin testosteroniresistenssistä. Alkuun kyllä, kun saatu hormonihoidon, niin vointi kohenee kaikin puolin. Ja kroppa paranee ja laihtuu ja tulee lihaksikalus. Sitten vuoden päästä alkaakin. Ihmistä osaa vastustaa kaikkia sinne, jota laitetaan jatkuvasti. Eikö se vaikutus nollaudu missään välissä? Miten sitten vähän nuorella miehelläkin tämä testosteroni on jatkuvasti? Mutta nuorella miehellä erittyy itse asiassa naishormonia, keltaraushormonia, yisin, joka nollaa testosteronireseptorit seuraavaa päivää varten. Silloin kun minä lääkiksessä opiskelen, niin silloin tämä keltaraushormonia ei ollut miehillä ollenkaan. Tämä oli pelkästään naisille ja varmaan virallisen lääketieteen käsitys vieläkin saattaa useimmissa paikassa näin olla, että sillä ei miehellä ole merkitystä, mutta sillä itse asiassa on. Ja tähän ovat alkaneet sitten miehet tilaamaan, kyllä on hormonikorvaushoito ollut pitempään, niin tällaista progesteroni keltaraushormonivoidetta 2% saa ilman reseptiä. Ja laskeskelin, kun tätä ruokalusikalla se ottaa, laittaa iholle iltasi, niin se vastaa suositeltua 50 mg annosta. Katsoin sitä yhden tutkijan haastatteluun ja siitä minä tuon annoksen otin. Eli tämä ei ole mistään käypähoidosta, enkä tiedä siitä tutkimuksia tarkemmin, en ole lukenut niitä, eikä taida meillä hirveästi ollakaan. Mutta sen voi sanoa, että pieni annos keltaraushormonia kellekään ole mitenkään vaarallista. Tätähän käytetään niin kuin ihohoitona, ihon pehmentämiseen. Eli jos tätä kokeilee ja huomaa, että hormonikorvaushoidon teho kasvaa, niin kyllä kai tämä voinee käyttää pienellä annoksella. Tuohon minulla muuten liittyy sellainen, että tuo annos tuntui liiankin vahvalle tavallaan. Minulta tuli siitä kyllä väsyneempi olo jo iltaan. Tavallaan helpommin nukahti, mutta oli jotenkin hyytynyt vielä aamullakin. Minun reseptorit oli ihan kanttupäivillä aamullakin. Ja minun piti itselleni pienentää sitä annosta aika lailla. Eli todennäköisesti tuo pitää paikkansa. Tai se on minun henkilökohtainen kokemus asiasta. Vaikka siitä ei voida vielä aiempaa tutkimustietoa esitellä. Samoin kuin ei voida siitä, että monet lääkärit alkaneet keski-ikäisille naisille käyttämään pientä määrää mieshormonia. Koska taas sama analogia myös nuorilla naisilla on mieshormonia ovulaatioaikoihin varsinkin aika runsaastikin. No, siihen asiaan minä en uskalla sanoa yhtään enempää. Näin yhteenveton olen ilman muuta sitä mieltä, että jos mieshormonit on matalat, kannattaa siihen korvaushoito aloittaa. Okei, voisi ajatella, että no elintavoilla, metabolisen terveyden parantamisella ynnä muilla saisi vähän ehkä sitä nostettua luontaisesti. Okei, voi onnistua. Mutta silloin kun ollaan alle 10 lukemissa, käytännössä se tarkoittaa kyllä korvaushoidon aloitusta ja se korvaushoito on käytännössä pysyvä. Se oma eritys ei sieltä toivu. Mutta toisaalta tämä korvaushoito on helppo toteuttaa ja parantaa kyllä jaksamista, virkeyttä ja elämänlaatua muutenkin huomattavasti. Ei niin, yksi juttu minun pitää kertoa. Nimittäin joskus tulee varmasti kollegat kuulleet tai joku lääkäri tulee sanomaan, että ei tämä geeliä oikein mielellään määrää, koska
sillä ei saada riittävää tehoa, ei saada riittävää pitoisuuksia. No minäpä paljastan, mihin tämä kokemus perustuu. Kun tässä on vähän tällainen kissahiirileikki, että potilas haluaa saada itselleen riittävän määrän tätä hormonikorvaushoitoa. Ja toisaalta sitten vielä vanhojen perinteiden mukaan lääkäri pyrkii, että mahdollisimman pienellä määrällä pärjätä. No sitten potilas kun joutuu sinne kontrollikokeeseen, niin sieltä laittamaan tätä keeliä muutamana päivänä. Ja sitten pitoisuus on matalat. Ja sitten se lääkäri sanoo, no ei se oikein tämä keeli vaikka. Laitetaan tästä kunnon sustannut resepti, niin alkaa tehoamaan. No siinä tapauksessa se potilaalla on sitten se sustanonin resepti plus se geenireseptiä, joita voi sitten ristiä uusia ja voi optimoida tuota omaa testosteronin tasoa. Niin, ja tässä geenipullossa on myös se hyvä puoli, että niistä pusseissa, geenipusseja on myös olemassa. Ne ei ole kovin hyviä, tai niistä puuttuu yksi ominaisuus, nimittäin sen jälkeen, kun tästä geelipullosta on supsuteltu tämä reseptimäärä, niin laittamiseen auki. Näin. Ei tarvitse mitään älyttömiä voimia. Ja täällä on vielä 100 milligrammoja hyvää reenipuusteri jäljellä. Ja niin, tässä muuten tässä geelipurkissa tästä annosteltuna se annos ihan sillä normaalilla annostelutavalla tulee luokkaa 500 milligrammaa per viikko. Ajatellaan injektiohoitoja, vaikka Nepido. 1000 milligrammaa 3 kuukauden välein esimerkiksi pistettynä, niin tarkoittaa, että se viikkoannos sitä testosteronista on luokkaa alle 100 milligrammaa reilusti. Eli kyllä siinä kuitenkin hyvin paljon ratkaisee se kokonaismäärä sitä testosteronista ja toinen, että tällä pystytään matkimaan sitä normaalia luontaista rytmiä